Rippikoulun jälkeen röökille maikot piiloo. Nurkan taakse minä, Kaisa ja Niilo. Kaisa alkoi yski ja me naurettiin sille, kun se sanoi, et rööki tekee paha poten sille. Eihän se ees polttanut, me oltiin kovii. Sit se tuli kalpeeksi, halus lähteä kotiin. Oltiin kimpas ja kun yritin halata, se ei suostunut pussaan, kun haisin pahalta. En mä tiennyt mitä toi savu tekee. Kaikki ne syövät ja COPD. Paljon mieli pahaa, yhden röökin taki. Nyt pikku G-lu savuton todellakin. Lähettiin röökin kadoissa pysäkille. Siellä istui vanha äijä, joka kysäs miks me poltetaan. Se kertoo, et sillä oli keuhkosyöpä, joka onneksi saatiin pois leikkauksen myötä. Se on vast 40, mut sitä luulis 65. Lopettamaan me kuulemma tehdä se iloseks. Vaikkei vielä nähtäskään aihetta, mut sit kun nähdään se on jo tosi vaikeeta. En mä tiennyt mitä toi savu tekee. Kaikki ne syövät ja COPD. Paljon mieli pahaa, yhden röökin taki. Nyt pikku G-lu savuton todellakin. Kun pääsin himaan ja olin menossa suoraan pesemään hampaita, ettei mutsi huomaa. Mä törmäsin siihen ja totta kai se haistoi ja kysyi, ai sä poltat vai? Surullisen se kertoo, et faija oli polttanut useitten vuosien ajan. Ja siksi mäkin oisin voinut jäädä syntymättä, mut onneksi on täällä. En mä tiennyt mitä toi savu tekee. Kaikki ne syövät ja COPD. Paljon mieli pahaa, yhden röökin taki. Nyt pikku G-lu savuton todellakin. En mä tiennyt mitä toi savu tekee. Kaikki ne syövät ja COPD. Paljon mieli pahaa, yhden röökin taki. Nyt pikku G-lu savuton todellakin.